Mä oon Jorma Ketola, syntynyt 16.3.51 ja Seinäjokinen. Että Paljasjalkainen Seinäjokinen, että äiti on ollut Ilmajokinen ja isä Peräseinäjoelta, mutta mä oon syntynyt Seinäjoella. Seinäjoen Kauppalassa. Mä en itse ollut kovin kouluinnokas, että velipoika kävi sitten siellä Lyseos ylioppilhaaksi, että mua kiinnosti enemmän kaikki muu ja rahan syrjähän pääseminen, niin että se jäi sille ammattikoulutaholle ja vanhempien taholta ei mua ole painostettu millään lailla koulua käymään. Että silloin ajateltiin, että kun saisi hyvän työpaikan, niin se olisi niin kuin se elämän avain, että olisi työpaikka, josta tulisi rahaa ja voisi elää. Mä oon armeijasta päässyt, eli silloin ollaan 20 päällä. Ja silloin mä oon hakeutunut tänne Seinäjoen kaupungin töihin. Mä olin ensin hetken aikaa, niin kuin silloin sanottiin, huoneenrakennuspuolella töissä. Ja silloin rakennettiin vanhaksi jäänyttä teatteritaloa, joka nykyään on nuoppari. Niin ja sitten siinä kadun kohdalla oli toinen talo toisenpäin, joka oli sitten se nuorisotalo. Että siinä on ollut, ja se työ sitten sieltä loppuu, ja mulle annettiin ymmärtää kuitenkin, että kyllä sitä töitä niin kuin jatkossa olisi. Ja mä menin sitten toiselle puolelle, että se ei ollut huoneenrakennuspuoli, tänne kadunrakennuspuolelle pyytämään töitä. Olisiko se ollut työpäällikkö silloin vai oliko päälliköitä, mutta kuitenkin korkeassa asemassa oleva veli-Pekka Kyykkä, jolta mä menin sitä töitä kysymään. Ja sinne mentiin kahta kättä heittäen, eikä minkään CV:n kanssa eikä muun kanssa. Siinä juteltiin, se oli mua sen verran vanhempi, että se oli käynyt armeijassa samassa Keuruulla kuin minä, ja kaikki kapiaisten nimet muisteltiin. Ja se kyseli sitten, että no koska se haluaa sitten tulla töihin, ja mä sanoin, että mä voin tulla vaikka heti. Niin se sanoi, että no tuu huomenna aamulla. Tehdään 3 kuukauden sopimus, ja jos ei sitä uusita, niin se tarkoittaa toistaiseksi jatkuvaa. Ja se jatkuu tänä päivänä toistaiseksi. Toki se on muuttunut vakinaisen nimeksi sitten tietenkin, mutta silloin se oli toistaiseksi jatkuva. Se on ainut työsopimus, mitä mä olisin nimeni alle pannut. Ja sitten tultiin siihen vaiheeseen, että mun piti siirtyä sinne varastolle, niin se oli jotakin vappua ennen, niin tuli tämä meidän Palttalan Pauli, en muista nyt sen nimikettä, sanotaan, että vastaava mestari silloin korkeassa asemassa sekin, kun nämä tittelit on niin muuttunut, niin se sanoo mulle, että Ketola, teidän pitää jäädä nyt lomalle. Ja mä tietysti suututti, kun oli kylmä toukokuu ja mun piti jäädä lomalle. Ja sitten sen loman jälkeen menet sinne varastolle. No mä menin sitten varastolle ja ilmoittauduin Seppo Harjulle niin kuin oli käsketty. Ja enkä oikein vielä siinä vaiheessa tajunnutkaan, että mun pitää sinne oikein tosissaan jäädä. Oli siellä sitten muutaman päivän ollut, niin mä kysyin tältä Palttalalta, että onko mun pakko olla täällä, niin se sanoi, no ei se olisi viisasta kieltäytyäkään. Ja minä en sitten liian kieltäytynyt, että se sillä tiellä siellä ollaan. Ja mun hommaa, siellä nyt on ollut se varastotyönteko, ja siinä vaiheessa ensin oli Hietaselle oli niin kuin varastohoitaja. Ja mä olin sitten varastomies ja sitten ruotsalaisen Kari oli varastomiehenä. Sitä mä tein ja siihen liittyi silloin paljon työtä silloin, että meillä oli niin kuin millä tilaukset tuli, niin ne tuli paljon puhelimella. Että se oli todella työllistävää hommaa, että me saatoin istua koko aamupäivän 4 tuntia puhelimessa, kirjoittaa koko ajan, kun piti jonkun kanssa höpöttää jo puhelimessa, että hetken puhuu puutaheinää, että kerkiää järjestellä ne omat paperinsa ennen kuin tulee seuraava puhelu, että ei mene sitten ne tilaukset sekaisin. Niitä tuli nimittäin niin paljon välillä. Ja
Ja siinä nyt toki ystävystyi tai tutustui, niin kuin mähän tunsin silloin kaikki kaupungin naiset. siis nämä, jotka on töissä jossakin kaupungin pisteessä, emännät varsinkin, niitä kannattaa aina vähän mielistellä, pääsee joskus jouluruokailuun ja muuta. Siellä työpaikalla, kun oli se kapia välikkö, mikä varmaan jossain kuvissakin sitten näkyy, niin me sanottiin sitä kunnan sykkiväksi sydämeksi, jotta siitä kaikki tapahtuu, mitä kaupungille lähtöä, niin siitä kätevän näköisestä työtilasta. Ja mä olin siellä niin kuin Hietaselle on kanssa sitten niin kuin 76 vuodesta suunnilleen jotakin. Ja me oltiin yhteensä kaikkiansa sitten se 33 vuotta, lähes 34 vuotta aivan työkavereita, siis tehtiin ihan samaa työtä että siinä tulee niin kuin työkaveri rupeaa tuntemaan, niin ettei sen tarvitse katsoa kuin silmiin, että mitä se ajattelee. Ja sama päti tietysti ruotsalaisen Kariin, että Kari nyt oli niin kuin savolainen, että siihen ei niin kuin ihan samanlaista yhteyttä saanut kuin Leksaan, mutta sellainen yhteispeli ja henki oli hyvä. Sitä voisi sanoa, että se oli hyvä, että melkein multa kysyttiinkin, että no mitä nyt kun Leksa on lähtenyt, että onko sun ikävä, niin mä oon sanonut, että mä valehtelisin, jos mä sanoisin, että ei ole ikävä, että totta kai sellaista pitkää työkaveruutta, miesmäistä työkaveruutta, vaikka se ei ole niin kuin siviilielämän puolelle mennyt muuta kuin puhelujen tasolla, mutta se on niin sellaista, sinne tultiin, molemmat oli 6:50, istuttiin rukkitallispenkillä jo tupakilla, että ja siinä vaihdettiin ensimmäiset jutut, että sillä on iso merkitys pitkällä, niin kuin, jos on hyviä kavereita, ja niin kuin me tässä tapauksessa me oltiin hyviä kavereita, että en mä edes sitten tiedä, että minkälaista se olisi, jos olisi työkaveri, joka olisi, niin kuin, jonka kanssa ei oikein synkkaasi yhteen, mutta näiden kaverien kanssa synkkasi. Ja se sisältää monta hauskaa juttua ja naurua, mitä eikä kaikkia sovi työnantajalle kertoa edes, että se on sellainen kaari. No joo, tämä sydänkohtaus iski silloin siinä heti sen osa-aikaeläkkeen aloittamisen jälkeen, että ne oli muistaisin, että ne 2 jaksoa olin ollut jo sitä eläkettä juhlimassa ja nauttimassa, niin sitten se oli sellainen aamu, mä lähdin täältä kotoa töihin ja niin kuin ne oli monta kertaa ennemminkin lähtenyt, että tuntuu, että ei ole ihan hyvä olla ja on niin kuin jollain lailla kipiä, mutta kun monena päivänä sitten kuitenkin siinä, kun menee vaan sinne työmaalle ja se rutiini lähtee pyörimään, niin se sellainen pieni vaiva ja kipu katuaa, ei niin kuin ajattele sitä koko ajan. Että mä menin, niin kuin mulla on itsellä sellainen mielikuva, että mä menin niin kuin siitä niin sanotussa toimistoväliköstä sinne varaston puolelle ja tunsin huonoa oloa ja palasin saman tien siitä ovesta takaisin sisälle. Ja siinä mä oon tuupertunut, kaatunut lattialle. Ja sitten on tullut Lahari Hannu, se on varsin iso mies. Ja se on sitten elvyttänyt ja se on ilmeisesti ollut niin kuin taitava siinä, että mä oon saanut sitten sen kokoisen miehen rajua elvytystä, vaikka nyt siitä sitten hänen kanssa niin kuin vähän väännettiin kättä, kun oli murheissaan, että hän on murjonnut multa kylkiluut ja muut poikki, mutta ei niitä nyt ollut poikki. Että ensin on tullut palolaitos, sitä sanotaanko sitä nyt ensivasteeksi, että ne nyt tulee yleensä yhtä aikaa ambulanssi ja palolaitos niin kuin nykyään, mutta siinä tapauksessa sattunut niin, että ne palomiehet on siellä ennemmin ollut, tai mä kerron nyt tarinaa, josta mä en itse tiedä, mutta minkä mä olen kuullut. Niin ne on mua elvyttänyt ja vähän sillä lailla on sanottu, että
huonolta näytti, mitä ei tapahdu. Että niin kuin palomiehetkin on ollut vähän sen näköisiä, että keskeytetään, lopetetaan, mutta kuitenkin on jatkettu ja sitten on tullut ambulanssi ja ambulanssi tuo tullessaan lääkkeitä. Se on aika iso juttu siinä. Ja. No se sydänkohtaus oli niin paljon raju, että multa on keskussairaalaskin 2 lääkäriä kysynyt, että näinkö mä jotakin. Kun on ihmisiä, jotka käy kuoleman rajalla, niin ne näkee silmissään tai jotakin, mistä me ihmiset ei tiedetä, mitä siellä rajan takana on. Niin mulla nyt ei tällaista mitään kokemusta ole, mutta kyllä siinä niin kuin elämänarvot tuli vähän eri asetelmiin, kun on tällainen tavallinen pälliäänen, niin kuin oman perheen ja muun niin kuin näki sen syvän murheen ja huolen, niin tuntuu sellaisella, kun itse aina miehet on sellaisia, pitää itseänsä, että mä oon niin paska jatkaa, että ei mulla mitään väliä ole, mutta kyllä sen, kun se läheisten härän näkee, niin hoksaa, että sillä on väliä, että kyllä se niin kuin sillä lailla ainakin vaikutti mun ajatusmaailmahani, että siitä onnellisena saa vielä olla täällä, että nyt on tullut sitten iloisia piirteitä, jotka olisi jäänyt näkemään, jos toisin olisi käynyt, ei tietäisi Sanniista ja Viljamista mitään. Nyt näen niitä. Ja työhön paluu oli ihan sellainen, mun otettiin ihan hyvin vastaan ja sillä aikaa tosiaan sitten oli tullut, kun ei nyt niin pitkää aikaa siellä ei pärjätty, niin oli Hannu tullut töihin ja kun mä olin muutenkin osa-aikaeläkeläinen, niin kyllä siinä varmaan huomioitiin sitä, että mä en mahdollisesti ole täystehoinen työntekijä, enkä varmaan nyt enää olekaan, että se nyt oli jo luonnostansa iän tuomaa ilman sitä sairauttakin, että nuoret miehet rynnää ja ne kulkee ja liikkuu nopeampaa kuin tällainen vanha siellä käytävillä, mutta vanhalla on jotakin etujakin, että siellä on paljon tietoa tuolla koneessa, että sellaista kirjoittamatonta tietoa, jota ei näe tietokoneen ruudusta, niin sellaista käytännön tietoa on väkisinkin tulee tällaisessa yli 40 vuotta kestävässä putkessa. Nyt ollaan sitten jo siinä pisteessä, että se lopullinen eläke siellä vilkkuu silmissä jo hyvinkin lähellä, että 5 vuotta nyt hyvinkin päästiin vielä sydänkohtauksen jälkeenkin olemahan töissä siellä hauskassa ympäristössä. Nyt se on lähempänä kuin uskoiskaan, se on lokakuun 27. päivä nyt 2014 vuonna, kun olisi se niin kuin viimeinen työpäivä. Nyt kurkitaan ja odotellaanhan sitä eläkettä. Aamukalenteri on tuo jääkaapin ovessa jo valmiina, jonka ruksataan päiviä vähän niin kuin armeijassa. Ja en osaa oikein ajatella, miltä se tuntuu ja mitä se teettää, kun tulee tuosta viimeisen kerran sieltä työmaalta niin kuin työn merkeissä lähtee. Toki tarkoitus on käydä hyviä kavereita siellä tapaamassa, mutta että mitä se sitten merkittää, kun mä olen leikkisesti sanonut, että kun mä viimeisen kerran tuun, niin mä kuljetan tuosta reppua joukossa, johon on hermospulloja. Maija sinne panoo evähät mulle joka aamu ja mä yllätyksellisesti katson aina, että mitäs mä nyt syön. Että mä en sitä todellakaan tiedä, mitä se on sinne laittanut, muuta kuin se, että jogurtti siellä nyt on vakio ja se kaffi.
niin että mä pudotan sen laukun kaikki ne termospulloonensa tuossa pihassa olevaan roskiksi, että tämän kanssa on reissattu. Mä en sitä enää sisälle sitten tuo.